Moi! Tää on mun eka video ja mä aloin tekemään tämmösiä origami-videoita. Ja tota, mä ajattelin, että mä tekisin tänään tämmösen origamilaatikon. Eli täällä on niinku paperista tällainen hieno laatikko. Ja niin, aloitetaan. Ensin tehdään tästä paperista neliönmuotoinen. Öö, eli joka suunnasta on saman pituinen. Mä teen 21 senttiä niin joka suunnasta, koska tuosta paperista ei saa yhtään isompaa. Näin. Nyt mä tein tuohon viivan. Ja nyt leikataan se. Ja nyt laitetaan toinen pää tonne toiseen päähän. Ei ole väliä miten päin. Että sitten tulee tommonen kolmio. Sitten aukastaan se. Ja tehdään toistepäin. Eli toinen pää sitten toiseen päähän. Näin. Sitten aukastaan. Sitten laitetaan yksi pää tuohon keskiviivan kohdalle. Ja tehdään tommonen viiva. Aukastaan se. Ja tehdään toiselle puolelle samanlainen. Näin. Ja nyt laitetaan tonne ihan vähän niinku ylimpään viivaan toi pää. Noin. Ja toinen kans. Et sitten tulee vähän niinku tommonen timantti. No ja aukastaan. Sitten laitetaan pää ihan ensimmäiseen viivaan. Näin. Että tulee vähän niinku pikkukolmio. Sitten toiselle puolelle sama. Näin. Ja sitten aukastaan. Tuossa on paljon viivoja. Sitten käännetään paperia ja laitetaan pää taas keskelle. Ja toiselta puolen kanssa. Näin. Ja sitten laitetaan pää taas tonne ylimpään viivaan. Näin. Ja sitten otetaan toiselta puolelta toi reuna tai pää ja laitetaan se tonne ylimpään viivaan. Noin. Ja sitten tehdään taas noin pikkukäännökset. Ja toinen. Näin. Ja sitten taitetaan pää keskelle. Näin. Ja annetaan sen olla siinä. Ja sitten käännetään vielä siihen päälle toisen kerran. Se menee tuota keskiviivaa vähän niinku pitkin. Sitten käännetään. Ja tehdään sama toiselle puolelle. Näin. Ja sitten se on tän näköinen. Ja sitten kun on noi viivat tossa, niin käännetään toi paperi niin kuin sitä. Tehdään siihen sellainen viiva. Sitten myöskin toiselle puolelle. Ja vielä paperin toiseen päähän. Ja sitten vielä toiselle puolelle. Näin. Sitten siinä on kummassakin päässä tuommoiset raksit. Vähän niinku. Ja sitten aukaistaan nuo sivut niinku ylöspäin. Ja jätetään siihen niinku tuommoiset vähän niinku kolmiot. Sitten kun siinä on ne taitokset,
tommoset. Niin sitten painetaan niitä niinku sisäänpäin ja samalla niinku työnnetään itteenpäin sieltä takaa. Et sinne tulee niinku tommonen vähän niinku paksu viiva ja tommonen. Ja sitten käännetään sen niinku alaspäin. Ja tehdään siitä reunasta terävä. Noin. Ja sama sitten toiselle puolelle. Eli painetaan sisälle ja takapäin työnnetään. Ja sitten jos se nousee sieltä niin kuin, öö, niin kuin, niin kuin sisälle päin, kun työntää sieltä takaa, niin sitten painetaan se vaan silleen, että se ei tuu siitä. Noin. Ja siinä on paperilaatikko. Näin, tosi helppo. Ja toivottavasti tykkäätte videosta ja nähdään ensi videossa.